Joo, sehän on sunnuntai. Perkele tuulua, kun se ottaa ihan paremman tuulua. No siinäpä vittu ottaa ihan vitu sama. Sunnuntai ja nyt on hyvä ilma kyllä. Vähän tuolla aurinko tuota paistelloa ja tuota... Tänne vois vähän lennätellä tuossa kopteria tuossa ja näin nikkästi. Siinä. Ihan rento, huomenna on aamuvuoro. 7 menöjä töihin ja tuota, näin nykkästi. Siitäpä se lähtee taas viikko liikenteessä. MM-kisat alkaa 6. päivä toukokuuta. Tää vois katsoa tuossa kohta, että minkälainen se on se, tuota, se ohjelma siinä. Vetää eli 6. toukokuuta Suomi-Valko-Venäjä, 8. toukokuuta Suomi-Saksa, ne on kyllä helppoja. Sitten on maanantaina 9. toukokuuta Suomi-Yhdysvallat, siinä nyt on ensimmäinen vähän kovempi peli jo. 11. toukokuuta Suomi-Unkari, helppo. 14. toukokuuta on sitten Suomi-Ranska. 15. toukokuuta Suomi-Slovakia. 17. toukokuuta Kanada-Suomi. No tuossahan se todennäköisesti sitten mahdollisesti lohkovuotosta pellovat. Jos nyt menisi ihan suunnitelmien mukaan tuo alaika, mutta kylläpä ne osaa nuo pienettiin joskus niin kampohillaan, että no ainakin Saksa voi olla semmoinen, kyllä se tuo Valko-Venäjäkin on. Kanuista voi yllätyksiä tehdä mahdollisesti. Mutta Unkari nyt ei ainakaan tiedä kyllä, eikä Ranska. Mutta siinäpä tuon näkö, mutta semmonen on se ohjelma alakusarjassa. Marraskuussahan se sitten tullo se yllätys. Surprise niin sanotusti. Sitten se kuule ihmiset, niin arki muuttuu taas kun pitää lapsen kanssa. Siitä tulee lapsi, niin sitten se on vähän erilaista tuosta mä meininkin. Ja. Niin, sitähän ihmiset on just, että kun aina lässyttää nyt, että kun sinä olet sanonut, että sinä ette lapsi ja sinä olet sanonut sitä ja sinä olet sanonut tätä, niin mielipiteet voi muuttua. Näin yksinkertaista se on tämä asia. Ja tuota... Ja minähän tein sen lapsen just silloin, kun minä halusin sen tehdä. Eihän siinä mitään, kun minä nakkasin tiikerit tankkiin, niin silloin sitä räsähti semmonen lapsi aluille. Ei se näin yksinkertaista se on. Et jos minä en olisi halunnut, niin sittenhän minä en olisi nakannut tiikereitä tankkiin. Voi. Hello. It's a Sunday. Day. Dog is there in the water. Dog is... He's coming from the river. He was swimming in the river. Yes. I have now do the English videos, but... The people have... They say... Must do the English videos. So my name is the... It's very long time. I have do the English video. And soon I go to the river and fish. What is the fish? The fish? The silver fish. What's the name? But I think silver fish. The kuha. But I say it's the silver fish. There's many silver fish in the river. I go and fishing with the fishing stick. I take the fishing stick and so. So. Yes, in Christmas then come the baby. I have a fuck and in my dick is coming the liquid. Liquid and
sperm liquid and it's come baby. It's come the baby. Yes. Then we have the little baby here and maybe he in se future do videos. The baby then. This is the thing where I put the burning trees and the things from the ground. And what this is? Is this the rolling chair? Rolling chair! Wheelchair! It's wheelchair and I take this wheelchair and put trees in the chair and there. I put the trees. It's good. Good thing. There is the boat. Where I go fishing and take the boat. Fishing spin. Stick. And then I go and catch the silver fish.